Joo, taas uutta videota ja nyt vähän erilaisempi video. Ei oo hussasta kyse, vaan uudesta pyörästä. Elikkä meitä kävi ostamassa tossa eilen sunnuntaina 17. päivä tämmösen Sködömi Kotari 400 EXF. Rungoltaan tää on 2,5 EXF, mutta 400 Big Projektillä. Ja vakioputkista tuossa on, että no, tekniikasta minä en ole mitään sanoa, en ole vielä perehtynyt siihen hirveämmin. Entinen omistaja mitä sanoo, niin että siellä on 40 millinen kaasari. Eli joo, tää on kaasari Konnella, 2002 vuosimalli. Se on 40 millinen kaasari, sitten SX:n tuo kansi. Ja siis 400 se SX:n kansi. Ja no muuta oikeastaan minä en tiedä tässä mitä tässä on. Ei taida muuta oikein olla muuta kuin tuo 40 millinen kaasari ja 400 Big Project ja 400 se SX:n kansi. Että aika lailla siinä on sitten se tekniikka. Mutta tämmönen A2-pyörä sitten tuli ostettua. Kun netti on selannut nyt aika vituun paljon. Niin pakko oli saa A2-pyörä ostaa ensi kesäksi. Ja kun täällä pitää olla oma A2-pyörä, että voi se A2-kortin ajaa, niin oli pakko hommata. Ja syy miksi Kotari, koska tää oli ihan vitu halapa. Tätä ei ollut hinnalla pelattu ollenkaan. Tää oli niinku, no jos kilvellisistä Kotarista katsotaan, ihan sama vaikka 125 niinku niihin 530, niin tää oli ehkä niinku halvin kaikista. Että hinta oikeesti oli halpa Kotariksi. Ja tää on täysin toimiva. Vilkut tässä ei toimi. Sen kokkelin äsken huomasin. Mutta niinku muuten toimiva pyörä. Tällä on ajettu 300 tuntia. Ja ne on aidot tunnit. Tai pitäisi olla ainakin aidot tunnit. Koska tämän mukana tuli huoltokirja. Niin. Siihen on merkattu kaikki uudesta lähtien 0 tunnista ihan kaikki huollot ja ostot ja sun muut tämmöset. Kuitteja siitä löytyy pikaisella sellailulla semmonen vähän alle 2 tonnin eestä. Vaan sillä on lisää kuitteja, jota en sitten kerennyt kahta eilen illalla. Tai jaksanut ruveta kahtelemaan mitä se on tähän ostettu oikein. Mutta niin, että hyvällä pidolla ainakin pitänyt olla tämä pyörä. Tästähän löytyy siis vielä herkkuja 320 tuulevy. Ja no mitä muuta herkkuja tästä löytyy, ei ole mitään muuta kuin tuo etulevy. Joka on oikeasti aika vitu hyvä. Että ainakin luulisi pysähtyä tämä vehke. Välimallin maski, tai no ei tuo aito välimallin maski, ole joku Kiinan välimallin maski. Ja välimallin lokari, se motoloksu. On, että en taida laittaa vanhan mallin kattaa noita lokareja ja maskeja kiinni, että nuo pysyy, nuo minusta ihan komman näköiset tässä vehkeessä. Ja sitten varmaan aika moni kysyy, että teenkö projektivideota tästä. Teen. Ja en teen oikeastaan. No tähän ei tarvitse oikeastaan mitään muuta tehdä kuin tarrat, jos niitäkään. Koska tää on muutenkin nyt jo ihan vitun komme. Acra-slipparin minä tähän ostan, sitten kun on rahaa. Tai jonkun muu FMF. Tälle. Mutta ei vaikka mitään muuta ulkonäkömuutosta tuu. Vanteita tuskin vähän nuo kiiltäät on aika vituseksikkäät tuossa. Että ja runko tässä on pulvori maalattu 200 tunnin kohdalla. Että sitäkään tarvitsen nyt ruveta purkamaan sen takia, että olisi rumaa värinen tuo runko. Mutta nyt vähän
oon silleen miettinyt, että teinkö tästä oranssimusta, niin kuin kaikista kotareista yleensä tulee oranssimustia, vai teinkö punavalkoisen, tai niinku punavalkomusta, niinku Husse on. Ja Husse toki mulla on vielä tallissa, että sitä en oo myynyt pois. Ja se taittaa pysyäkin mulla ainakin ensi kesän loppuun asti, että sitä mä edes myyn pois. Mutta niin, että teinköhän tästä punavalkoisen, niinku Hussestakin, vai oranssimusta, vai pienkö koko mustana. Saapi nyt vähän kahtaa, että mitä tälle tekee. Mutta jos sitä pikkuista soundcheckia teille vähän tästä pehkeistä. Vähän lähtee polkasamalla käyntiin. Ekalla polkasamalla lähti, kun kokkelin puristuksia on vaan ihan helvetisti. Mutta lähtee polkasamalla käyntiin. Mutta joo. Semmonen vehe. Ajovideo. Minä kuvan tästä kohdassa enskat alle. Tässä tuli enskapiikit mukana. Tää enskat, joissa on piikkirenkkat päällä ja sitten normaalit kesärenkkat tuli mukaan ja toinen katesarja, niin mä isken ne kiinni tähän. Niin. Mutta käy vähän testailemassa, että miten se 400 kuokke lähtee tuossa 125 jälkeen. Kisapiikki SMI jälkeen. Saattaisi olla vähän erilaista. Mutta. Katsellaan sitten seuraavassa videossa mitä tehdään, että ruvetaan kotaria laittelemaan vai käynkö ajamassa. Mitä se tekee oikein. Joo, eikä siinä. Katsellaan.